Hei, olen Tuomo Paakkanen Epax Oystä ja esittelen lyhyesti mobiilikoodeja ja erityisesti QR-koodia ja sen pohjalta kehitettyä Epax Keycode-koodia. Mobiilikoodeja on erilaisia. Niille kaikille on tyypillistä, että niitä hyödynnetään mobiilipuhelimen ja nykyisellään yhä useammin tablettien ja muiden mobiililaitteiden avulla. Perinteisesti tunnetuimpia mobiilikoodeja ovat olleet viivakoodit, joita on lähes kaikissa tuotteissa. Tulevaisuudessa radiotaajuuksiset etäluettavat koodit, kuten NFC-koodit, ovat käytettävissä yhä useammin myös mobiililaitteissa, mikä tarkoittaa niille tuotettavien palveluiden yleistymistä myös kuluttajasektorilla. QR-koodit ovat kaksiulotteisia koodeja, joissa informaatio on tallennettu matriisimuotoon pysty- ja vaakatasoon. Näin koodiin voidaan tallentaa enemmän informaatiota kuin esimerkiksi perinteisessä viivakoodissa. QR-kirjaimet tulevat sanoista Quick Response, eli niiden avulla käyttäjän on helppo saada erilaisista kohteista informaatiota omaan puhelimeensa. QR-koodissa on oikeastaan kaksi isoa tekijää, jotka tekevät siitä merkittävän teknologian. Eli vaivattomuus ja nopeus, jolla informaatio voidaan saada omaan mobiililaitteeseen. Mobiilikoodien näppäimet ovat usein epäkäytännöllisiä ja niiden avulla on hyvin vaikeaa syöttää erilaisia verkko-osoitteita. Tulee näppäilyvirheitä ja niin poispäin. Toinen iso asia on se, että koodin avulla voidaan haluttu kohde, kuten laite tai markkinointiesite, kytkeä tiettyyn haluttuun asiayhteyteen. QR-koodi on kehitetty jo 1994, jolloin mobiilipuhelimet ja varsinkin verkkoyhteydet eivät olleet vielä sillä tasolla, että koodi olisi levinnyt laaja-alaiseen käyttöön. Viime vuosina mobiilipuhelimien nopea kehitys ja hyvät verkkoyhteydet ovat mahdollistaneet koodien laajamittaisen käytön. QR-koodin vahvuutena on myös se, että se on osoittautunut toimivaksi teknologiaksi ja että se on iso standardi. Sen päälle on turvallista rakentaa palveluita. Nykyisellään koodit ovat laaja-alaisessa käytössä ympäri maailmaa ja useilla eri sovellusalueilla. Tässä yhteydessä esittelen QR-koodeihin perustuvaa Epax Keycode-koodia, joka koostuu QR-koodista sekä koodin yhteyteen liitetystä URL-osoitteesta. Näin koodia voidaan hyödyntää myös silloin, kun itse koodia ei jostakin syystä pystytä lukemaan. Esimerkiksi se on vioittunut. Lisäksi koodia voidaan hyödyntää laitteilla, joissa ei ole kameraa ja QR-koodien lukuohjelmaa. Epax Keycodeissa on myös optimoitu monia koodien käyttöön liittyviä teknisiä asioita, mikä parantaa niiden luotettavuutta. QR-koodeihin voidaan tallentaa monenlaista tietoa. Yleisimmin niihin tallennetaan URL-osoitteita, joilla siis päästään internet-tietoverkkoon. Niihin voidaan tallentaa myös yhteystietoja ja tekstiä, pääsyä erilaisiin sovellusohjelmiin ja niin poispäin. Maailmalla on useita QR-koodien luontiin tarkoitettuja generaattoreita, joiden avulla koodien luominen onnistuu helposti ja vaivattomasti. Tässä yhteydessä esittelen, kuinka quickqr.com-palvelussa luodaan oma QR-koodi. Ja tämä QR-koodi liitetään www.epax.fi verkko-osoitteeseen. Kirjoitetaan tuo URL tuohon tekstikenttään ja generoidaan koodi. Tämän jälkeen koodi on luotu ja se on luettavissa. Tässä palvelussa sen kokoa voidaan myös muuttaa ja sitten koodi voidaan lähettää sähköpostiosoitteeseen talteen. Käyttäjät tarvitsevat tietoa ja hyödyntävät palveluita erilaisissa asiayhteyksissä. Lukemalla QR-koodeja omalla mobiililaitteellaan he saavat tarvitsemansa tiedon tai palvelun suoraan mobiililaitteeseen. Mobiililaitteessa tulee olla asennettuna QR-koodin lukija, jonka saa helposti ja maksutta eri mobiililaitteiden sovelluskaupoista. Käynnistämällä QR-lukuohjelman käyttäjälle tulee kameranäkymä, joka kohdistetaan QR-koodiin. Yleensä lukuohjelma automaattisesti tunnistaa koodin ja ohjaa käyttäjän haluttuun kohteeseen. Esitän tässä, kuinka QR-koodi luetaan. Käyttäjä ottaa mobiilipuhelimen, käynnistää QR-koodilukuohjelman ja lukee koodin kännykällään. Sen jälkeen hän ohjautuu halutulle verkkosivustolle.
QR-koodi vie vähän tilaa ja tarjoaa halutun määrän tietoa kohteesta, johon se on liitetty. QR-koodi liittää fyysisen kohteen internet-tietovarantoon, johon käyttäjällä on helppo pääsy. Tietoon on mahdollista päästä muullakin tavoin, mutta QR-koodi tavallaan paitsi helpottaa tietoresurssiin ohjautumista, niin myös varmistaa sen, että tieto on oikeassa asiayhteydessään. Palvelun tarjoajalle käytännön hyötynä on se, että hän voi kontrolloida informaatio- ja palveluresurssien jakamista. QR-koodien etuna on myös se, että ne ovat yleiskäyttöisiä ja sovellusalueen riippumattomia. QR-koodeja on edullista tuottaa, joten niitä voidaan sijoittaa moniin eri paikkoihin. Ne tukevat mainiosti myös muita medioita. Koodeja voidaan sijoittaa printattuihin materiaaleihin tai vaikkapa videoihin. QR-koodilla voidaan korvata muun muassa painokustannuksia ja ne helpottavat työtä ja säästävät aikaa oikealla tavalla sovellettuina. Mobiilikoodien käyttöön liittyy myös monia haasteita ja ongelmia. Sisältöjen tulee olla mobiililaitteille soveltuvia. Monimutkaiset verkkosivustot ovat epäselviä ja hankalia käyttää mobiililaitteiden pienillä näytöillä. Joissakin tapauksissa välitettävä tietomäärä on liian suuri mobiililaitteille, joiden tiedonsiirtokapasiteetti on rajallinen. Koska mobiilikoodit eivät itsessään kerro, mitä niiden takana on, saattaa asettaa haasteita. Käyttäjät eivät halua tietoa tai palvelua, josta heillä ei ole mitään ennakkokäsitystä. Myös teknisessä mielessä mobiilikoodit ovat haasteellisia. Vaikka niitä on helppo luoda, täytyy tarjoajan ymmärtää tekniset perusasiat, mahdollisuudet ja rajoitteet. Vaikka koodi voidaan helposti luoda QR-generaattorilla, ei se tarkoita sitä, että koodi toimii lopullisessa käyttötilanteessa. Yleisesti ottaen teknologisia rajoitteita ei tunneta riittävän hyvin. Tätä käsitystä tukee muun muassa se, että monissa medioissa on käytetty toimimattomia koodeja. Tässä on yksi esimerkki toimimattomasta koodista. Keksitkö, mikä tässä on vikana? Myös mobiilikoodien hallinta saattaa olla ongelmallista. Silloin kun koodeja alkaa olla enemmän, niiden hallinnointiin alkaa kulua aikaa ja ne teettävät ylimääräistä työtä. Tällaista työtä ovat muun muassa koodien luominen, niiden päivittäminen ja tulostaminen. Jos koodien kanssa hyödynnetään ulkopuolisia seurantajärjestelmiä ja muita palveluita, alkaa muuttuvia tekijöitä olla liikaa ja riskit, että jokin menee pieleen, kasvaa. QR-koodien hallintaa voidaan tehostaa sitä varten tuotetuilla hallinnointipalveluilla. Hallinnointipalvelun käyttö on suotavaa, kun tuotettavia ja hallinnoitavia koodeja on paljon. Koodien hallintapalveluissa on usein myös muita tärkeitä ominaisuuksia, kuten käytön seuranta- ja raportointipalvelut, joiden avulla eri koodien hyödyntämistä voidaan seurata esimerkiksi tietyltä ajanjaksolta. Uudelleenohjauspalvelun avulla koodin sisältöä voidaan muuttaa jälkikäteen, vaikka se olisi jo maailmalla vaikkapa johonkin tuotteeseen liitettynä. Mikäli koodeja tarvitsee tuottaa tai hallinnoida suuria määriä esimerkiksi tuotetietokannoissa olevan tiedon perusteella, tai koodeista halutaan suuria määriä painotuotteita, on koodien hallintapalvelu lähes välttämättömyys. Mobiilikoodeihin liittyy monia asioita, joiden huomioon ottaminen on tärkeää. Toimivaan mobiilikoodikokonaisuuteen liittyy hyvien sisältöjen lisäksi hyvät ja selkeät ohjeistukset, painotuotteet, laadukkaat taustapalvelut sekä toimintamallit niiden tuottamiseen ja ylläpitoon liittyen. Ohjeistuksilla käyttäjille voidaan kertoa mobiilikoodeista ja niiden käytöstä. Laadukkaat painotuotteet lisäävät uskottavuutta ja varmistavat koodien toiminnan. Hyvät taustapalvelut ovat edellytys toimivalle mobiilikoodille. Mobiilikoodit liittyvät usein laaja-alaisesti erilaisiin toimintoihin, joten myös toimintamalleihin on tärkeää kiinnittää huomiota. Epax Oyn verkkosivustoilla on runsaasti tietoa ja esimerkkejä QR-koodien hyödyntämisestä eri sovellusalueilla. Epax-palvelut sijaitsevat osoitteessa keycode.epax.fi.
Lisätietoja QR-koodeista ja niihin liittyvistä tuotteista ja palveluista saa paitsi verkkosivustoiltamme, niin myös ottamalla meihin yhteyttä sähköpostilla tai mobiililaitteella.